Moro! Se on Leffa 2000 täällä ja tänään me ollaan taas uuden videon parissa, joka on sitten tämän kesä-heinäkuun hankintojen se toinen osa. Ja lähdetään pidemmittä puhetta liikkeelle. Eli jos oot katsonut aikaisemman videon jo kauan aikaisemmin tai sitten katsot nää kimpassa, niin siis pienenä kertauksena tuossa ensimmäisessä osassa kävin läpi siis muutamia hankintoja täältä pääkaupunkiseudun kirppareilta. Ja sitten käytännössä kesälomareissun ensimmäisen osan, joka katsoi sitten Kouvolan, Lappeenrannan, Kiteen ja Joensuun löytöjä. Mutta nyt sitten käydään läpi sitten Iisalmesta, Siilijärveltä, Kuopiosta ja sitten Nurmijärveltä löytyneitä leffoja ja sitten muutamia nettitilauksia, joita on tullut tehtyä tässä nämä 2 kesäkuukauden aikana. Lähdetään pidemmittä puhetta käymään tätä pinkkaa läpi Iisalmen hankinnoista. Sukulaisia asuu tuolla Pohjois-Savossa, niin siellä tulee aina kerran vuodessa piipahdettua. Ja Iisalmi on aika hyväkin kirpparikaupunki, siellä ei montaa kirppistä ole, mutta muun muassa hyvä kaikille vinyl- ja CD- ja muutenkin musa-ihmisille suosittelen kyllä Mähösen musiikkikauppaa tuolla Peltosalmen kylässä pitäjässä, mikä siinä vähän matkaa Iisalmesta alaspäin on, mutta kirpparien osalta niin Iisalmen kirppikseltä ei tällä kertaa löytynyt yhtään mitään, mutta sitten keskustassa on näitä kirppareita useampikin. Siinä on muun muassa hyvä lähetyskirppu, joka on siis tämmönen kirkon toimiva kirppari, ja sieltä tosiaan löysin sitten yhden VHS:n 50 sentillä. Otin, onpas näin, eli Pikku Kakkosen parhaat hätäapu Hermanni, eli siis Pelle Hermanni, Sirkus Pelle Hermanni, vanhaa suomalaista lastensarjaa. Yksi VHS, tää on Finkinon ja Ylen myyntikasetti. Tästä löytyy jaksot Avainhukuksissa, Eksyksissä, Uipotellaan pinnalla, Ei myrkkyjä mahareppuun, Joka Iikka erilainen ja Elukka ei ole lelu. Koska vilkasin tätä, mullahan löytyy toi Finkinon Sirkus Pelle Hermannin julkaisu ihan DVD:nä, jossa on muutama jakso näitä, mutta siis tässä VHS-kasetilla on sellaisia jaksoja, joita ei tossa DVD:llä ole julkaistu. Ja olikohan nämä 3. vai 4. kaudelta nämä tämän jaksot, eli nämä on vuosilta 83-84 nämä jaksot. Ja ihan hyvä kuntoinen tuntui olevan tämä Finkinon myyntikasetti. Näitä Pikku Kakkosen parhaat kasettejahan julkaistiin aika paljon silloin, ja en mä nyt tästä ehkä 50 senttiä enempää maksanut, mutta olen tätä itsekin lapsena katsonut ja ihan hyväksi ja viihdyttäväksi sarjaksi todennut. Veijo Pasanen oli kyllä loistava Pelle Hermannina, mitä nyt lapsuudesta muistan. Sitten ehkä aikaisemmin se Iisalmen kovin kirppis on ollut tää Vaahteramäen kirppis, joka on siinä suomalaisen kirjakaupan alakerrassa. Sieltä tällä kertaa oli vähän köyhempi valikoima, ei ollut juurikaan leffoja ja oli muutenkin vähän sellaista, että ei oikein löytynyt hirveästi mitään minua kiinnostavaa, mutta pari Blu-ray-leffaa kuitenkin ihan hyvään hintaan. Ensimmäinen oli €90 ja puuttunut Jalmari Helanderin toimintaseikkailu hyllyyn, eli Big Game. Ilmeisen turhaa meininkiä trailerin katsottuani odotukset laski kyllä melkoisen paljon, koska Suomeen sijoittunut elokuva ja eihän nämä maisemat yhtään Suomelta näytä, mitä tässä leffassa on. Samuel Jackson ja Onni Tommila, siis tämmönen perus ilmeisesti lentokonekaappaus homma. Air Force One putoaa erämaahan Pohjois-Suomeen, kun terroristit hyökkää, ja sitten tää 13-vuotias Onni Tommilan esittämä poika on sitten ainoa toivo tälle presidentille hengissä säilymisen kannalta. Nordisk Filmin Suomi Blu-ray. Aika yleinen, mutta €90 oli ihan hyvä hinta napsasta sen mukaan. Helander on kyllä ohjannut varmasti paljon parempiakin elokuvia, ja kyllä sisut olen nähnyt, ja sitten Rare Exportsen, ja kaikki ne on oikein hyviä elokuvia. Sitten eurolla lisää näitä kotimaisia lastenleffoja Blu-raylle. Tää on kyllä sitten, en ole nähnyt sitten teatterikierroksen 2013. Olin 6 vanha silloin. Muistelin, että en silloinkaan ihan hirveästi tykännyt, mutta
täytyyhän tämä leffasarja hankkia kokonaan hyllyyn. Ja kyseessähän on Taavi Vartijan ohjelma, tämmönen suomalainen lasten seikkailuelokuva kuin Rölli ja kultainen avain. Kyllä vain, Allu Tuppurainen. Ja sitten Mikko Leppilampea, Krista Kososta, Jarkko Niemeä, Iina Kuustosta, Ville Haapasalo on kyllä niin perus tällaista suomalaista niin kuin nykykomedianäyttelijöitä kyllä, että Ja Taavi Vartija, mä en ihan hirveästi Vartijan tyylistä ole ikinä tykännyt. Se ohjaustyyli on vähän semmonen turhan lapsenmielinen, ja tässäkin niinku alettiin viemään Rölliä enemmän semmoisen musikaalimuotoon, mitä muistelen, että ei kovin erikoinen elokuva ja Nordisk Filmin vuokra Blu-ray, mutta tässä ei hirveästi mitään vuokraleimoja ollut muuta kuin tuolla lukee tuo vuokra ja tuossa kyljessä, mutta se ei minua niin paljon häiritse. Euron verran kun maksoi, niin kai nyt ainakin voi uudelleen katsoa, mitä ilmeisimmin aika turha tekele. Näin muistelisin. Mutta sitten ehdottomasti Iisalmen kovimmaksi paikaksi osoittautui kuitenkin tällainen paikka nimeltään, olikohan se työvoiman, Iisalmen työvoimapajan kirppari. Eli siis tällainen varat menee niinku sitten työttömille ilmeisesti joku tämän kaltainen firma. Ja sieltä mä oon muutenkin tehnyt kyllä hyviä löytöjä aikaisempina vuosina sieltä, mutta nyt varsinkin niinku leffojen osalla kyllä onnisti kyllä oikein täydellisesti, koska kaikki leffat siellä on -50 %. Mitä mä selitän? Siis kaikki leffat maksaa 50 senttiä, oli sitten kyseessä boksi, VHS, DVD, Blu-ray, mikä tahansa. Sieltä tosiaan löysin 2 ihan normi DVDtä ja sitten 3 boksia ja näitä siis tuli hintaan se 2,50, eli ihan äärimmäisen loistava hinta. Ensimmäisenä vuoden 2009 kotimaista dokkaria. Tää on itse asiassa ollut pidemmän aikaa hakusessa ja nyt sitten vihdoin viimein onnistuin löytämään tän. Eli kyseessä on Jukka Kärkkäisen ohjaama dokumenttielokuva Kansakunnan olohuone, joka siis kuvaa käytännössä kurkistaa suomalaisten olohuoneisiin ja kertoo niin kuin aidon oloisessa valossa sitten tämmöisten vähän erikoisimpien ihmisten elämästä sitten olohuoneen keskellä. Tämähän on periaatteessa tämmönen pienoinen kulttielokuvan maineessa ehkä tänä päivänä. Tää on itse asiassa mun iskän serkun tuottama elokuva, tämä kyseinen tapaus. Sama herra on tuottanut muun muassa sitten nämä Pertti Kurikan nimipäivien kova ja tokasikajutut ja muita tämän Kärkkäisen dokumenttielokuvia. Tämän elokuvan on käytännössä jatko-osa. Nyt tää kappale Kauneita Suomea on nyt tulossa. Ellei ole peräti jo tullut ensi iltaan, mutta ihan mielenkiintoinen löytö. Panvisionin Suomi-julkaisu. Ja kyllä tää nyt 50 sentin hintaan on jo aivan äärimmäisen pakko ostos, varsinkin kun oli leffa pidemmän aikaa jo itselläni hakulistalla. Sitten tää on itse asiassa vaan päivitys, koska mä haluan tosta mun Leo Lastumäen komediaklassikot DVD-boksista eroon, niin, koska mulla siitä viuhahahtaja löytyy jo. Ja nyt itse asiassa tämän kuukauden jälkeen enää Dirlandaa puuttuu siitä, koska Iisalmesta sattuu sitten löytymään Seppo Huunasen ohjaama Lampaan syöjät. Ihan sitten tänä Finkinon Suomi DVDnä. Tuli itse asiassa tuossa mökillä kesällä luettua tämä Veikko Huovisen alkuperäisromaani. Se meni kyllä nopeasti, jos 4 päivää meni siihen kun luin 50 sivua päivä. Tosi lyhyt kirja ja sitten kattelin tämän elokuvan ja aika samaa tasoa kyllä kirja ja leffa. Ehkä kirjassa pureudutaan ehkä pikkasen paremmin tähän näiden suomalaisten mielenmaisemiin, mutta ei tää elokuvakaan mikään huono ole, että 1,5 tunnin oikein tämmönen mainio suomalainen kesäreippailu, jossa Leo Lastumäki ja Heikki Kinnunen, jotka omaavat erinomaiset kemiat, lähtevät sitten lampaan syöntiin ja lampaan metsästykseen, joka tietysti on laitonta. Ja kaikenlaisia kommelluksia sitten matkan varrelle sattuu. Todella hienosti kuvattu elokuva siitä, sen täytyy kyllä ottaa erityismainintana tässä. Tietysti rosvopaistiahan täällä tehdään ja muuta. Ja joo, oikein hyvä löytö, vaikka nyt tietysti hyllystä tämä sattuikin jo löytymään. Että ei sen puoleen. Mutta joo, 50 senttiä, niin ei nyt voi hirveästi mennä huutelemaan, että oli tosi huono ostos, joo.
Sitten oli oikeasti kyllä nämä viimeiset 3, niin nämä oli kyllä todella hyviä löytöjä, varsinkin hintaansa nähden, koska nämä on 10 luokkaa nyt ainakin kappalehinnoiltaan, jos lähtisi jostain huutodetista vaikka ostamaan näitä. Ja on ollut kuitenkin niinku, käytännössä hakulistalla, vaikka mulla itse asiassa löytyy nämä kaikki leffat, mutta koska nämä on bokseina, niin sen takia saa vähän hyllyyn tilaa. Ensimmäisenä löytyi tällainen ohjaajana Rauni Molber-elokuvat kokoelma, eli tämmönen Finkinon julkaisu, jossa käytännössä tommoseen, olisiko 1,5 normi DVD Amarei-kotelon mittaiseen boksiin mahtuu sitten Molberin elokuvat Maa on syntinen laulu, Aika hyvä ihmiseksi ja Milka. Maa on syntinen lauluhan multa löytyy myös saksalaisena Blu-rayna, mutta Aika hyvä ihmiseksi ja Milka löytyy sitten erillisenä DVDnä, jotenka ihan sen takia ajattelin päivittää tämän boksin. Ja kun hinta 50 sentin hinta ei todellakaan päätä huimannut, niin se oli kyllä ihan pakko päivitys jo. Maa on syntinen lauluhan on loistava, oikein hieno kotimainen elokuva. Aika hyvä ihmiseksi, sitä en ole nähnyt. Ja sitten vielä tuo Milka. Milka on ihan jees kanssa. Se on ehkä vähän toisin tuosta Maa on syntistä laulusta. Hyvin samankaltaisia teemoja käsitellään, mutta ei läheskään yhtä hyvä elokuva kuin Maa on syntinen laulu. Mutta erinomainen löytö kyllä tämä boksi. Ja tässä on itse asiassa hyvä huomiointi on se, että tämä Maan syntisen laulun kuvanlaatu on kyllä todella hyvä ja tarkka. Että mä en tiedä, olisiko sitä tehty peräti jostain todella hyvänlaatuisesta filmisiirrosta tai peräti tehty joku uusi digitaalinen masterointi siihen, koska kuvanlaatu on äärimmäisen hyvä tuossa Maan syntisessä laulussa. Jeps, sitten nämä 3 komediaa löytyy myös hyllystä ja sitten loput mennäänkin Ere Kokkosen merkeissä, koska Ere Kokkosen ohjaamia komedioita seuraavaksi sitten. Ja nämä Kokkosen Paasilinna filmatisoinnit löytyy yksittäisinä hyllyistä, mutta nyt päätin sitä päivittää tähän 3 DVDn boksiin. Samanlainen tuommoinen 1,5 Amarei-kotelon kokoinen boksi, josta löytyy sitten Elämä lyhyt rytkönen, pitkä, Hurmava joukkoitsemurha ja 10 riivin rautaa. Hurmava joukkoitsemurhan on näistä nähnyt, se on ihan ok elokuva, mutta en näe mitään ihan hirveän laadukkaita, että kyllä mä niinku paljon mieluummin katselen sitä turhapuroja vaikka kun näitä Kokkosen ns. Muita elokuvia, että tää Paasilinna filmatisoinnit, nämä on ehkä vähän sellaista aikansa tuotetta, mutta menee kai nää tossa tommosena iltapäivän viihteenä ihan mukavasti. Ja sitten oli kyllä tää paras löytö, koska tämähän multa löytyi samainen boksi jo VL Median toimesta. Satuin sen myymään onnekkaalle ostajalle ja koska päivitin 50 sentillä tähän Finkinon boksiin Vähäpeli Körmy-elokuvat. Ja kyllä niin kuin täytyy sanoa, että 50 senttiä tästä boksista niin ei ole kyllä päätä huimaava hinta. Koska halusin tämän muovikotelona, koska se pahvikotelo on vähän sitten semmonen, että se tuolla hyllyssä, varsinkin kun on paljon leffoja, niin se tuntuu vähän sitten niin sanotusti raiskautuvan tuolla hyllyssä, että mieluummin sitten mennään tällä muovikotelomeiningillä. Körmyleffat mä oon nähnyt kertaalleen, olisinko Marsalkan sauvan ehkä nähnyt pariin kertaan myös sen TV-sarjan version, mutta nää ei ole mulle ikinä ollut niin rakkaita elokuvia kuin esimerkiksi Uuno tai Spede-elokuvat kotimaista komedioista, mutta kyllä mä nyt tästä oon ihan tykännyt ja varsinkin kun nyt tammikuussa astelen tonne varusmiespalvelukseen, niin eiköhän nää sitä ennen tule katseltua, koska ajattelin, että ihan kiva olisi varmaan katsella tällaisia jotain armeijateemaisia elokuviakin tässä ennen kuin armeijan harmaisiin astutaan, niin jep. Täytyy ne katsoa nämä uudestaan sitten tuolta, mutta 50 senttiä kappale, niin äärimmäisen hyviä kirpparihintoja kyllä tuolla paikassa. Seuraavana sitten oli, kun itse asiassa lähdettiin pois Sukuloimasta, niin tultiin sitten Siilinjärven kautta. Siilinjärven keskustassa itse asiassa ekaa kertaa tuli koettua Elävä kauppa -niminen kirppari. Viime vuonna kävin sillä kesän spesiaalivideolla tuolla Kuopion Elävässä kaupassa, joka sitten on se rakennus oli tällä kertaa jo purettu, kun Kuopiossa käytiin. Ja Kuopiossa en käynyt Elävässä kaupassa, mutta Siilinjärvellä tuli käytyä ja hyvä, että tuli käytyä, koska siellä oli 2 eurolla oli kaikki filmit. Ja otin sitten siitä summassa 3 leffaa, eli sitten 6 euroa tuli yhteishintaa. Aika tämmöistä
peruskamaa, mutta ihan mielenkiintoista leffaa kyllä. Ensimmäisenä itse asiassa pidempään jo hakusessa ollut elokuva. Eli vuonna 1999 Michael Mannin ohjaama thrilleri-elokuva The Insider sisäpiirissä. 7 Oscar-ehdokkuutta muun muassa paras elokuva ja Al Pacino ja Russell Crowe pääosassa. Michael Mannin tyyliin aika hemmetin pitkä elokuva tää kestää. Tää on melkein, oliko tää 3 tuntia? 2 tuntia 40 minuuttia, nyt ihan 3 tuntia, mutta almost. Ja nämä on näitä FS-filmin Touchstone Home Videon Suomi-julkaisu vanhoilla ikärajoilla vielä. 2 € tästä oli ihan pätevä hinta. Maksan sen ihan mukisematta. Meinasin itse asiassa ostaa tän Joensuusta 3 €, niin ihan hyvä, että sieltä sai sitten kaivosella. Sitten meikäläisellä on heikko kohta näihin pohjoismaisiin jännitys, kauhu, thrilleri, elokuviin, rikoselokuviin ja muihin. Ja niitä on sitten kyllä napsastava mukaan, jos tulee vastaan. Ja nyt sattuu sitten tulemaan vastaan norjalaista kauhutrilleriä vuodelta 2009. Tällaisen kuin Severin Eskelandin. Toivottavasti se on Severin Eskeland, toi joka tää ohjaaja on. Koska on niin pientä pränttiä, etten kyllä näe lukea. Kyllä, Severin Eskelandin ohjaama kauhutrilleri-elokuva vuodelta 2009, eli Snarvajen, eli Kiertotie. Ilmeisesti kertoo tämmöistä 2 ystävyksestä, jotka lähtevät sitten hakemaan kaveriensa häihin sitten alkoholia Ruotsin puolelta. Ja sitten heille neuvotaan tämmöinen kiertotie, joka sitten oikaisee hieman tätä reittiä. Ja he sitten sattuvat joutumaan ilmeisesti tämmöisen groteskin elokuvan päähenkilöiksi, jota sitten kuvataan tälleen vähän niin kuin salassa. Joo, mielenkiintoinen juoni kyllä tässä, ja vaikka ei olisikaan erikoinen elokuva, niin aina pohjoismainen tällainen kauhutrilleri kyllä kiinnostaa. FS-filmin Suomi-julkaisu tämäkin, ja ihan hyvä löytö kyllä 2 € hintaan. Täytynee katsella syksyn pimeinä iltoina tuommoista pohjoismaista kauhufilmiä. Se viimeisenä sitten sieltä elävästä kaupasta löytyy sitten kasarikomediaa. Tää ei itse asiassa mitään ihan yleistä ole, mutta tää kyllä lähtee eteenpäin, koska en tule jättämään hyllyyn. Koska tämän katselin ei ollut hirveän erikoinen elokuva. Harold Ramisin ohjaama Club Paradise, eli Paratiisiklubi. Robin Williams, Peter O'Toole ja Rick Moranis. Loma, jota et kun koskaan unohda, vaikka kuinka yrittäisit. Oi jessus sentään. Tää oli kyllä valitettavan surkea elokuva. Ihan hauska kesäelokuva fiilishän tässä on, mutta Robin Williams jo niinku pelastaa. Robin Williams ja Rick Moranis pelastaa tätä elokuvaa jo niin paljon, että ilman niitä tää olisi tämmönen perus Hollywoodin B-tuotanto. Siis vaikka tässä on ihan asiantuntevat ohjeet tässä. Robin Williams on siis chicagolainen palomies, joka sitten päätyy perustamaan tällaiselle, oliko se joku jamaikalainen saari, perustaa tämmöisen lomakeskuksen sinne ja sitten siellä aletaan jotain paskaa. Mä en edes muista ihan tarkkaan, mitä tässä tapahtui. Tarkalleen hyvä soundtrack tässä oli vähän reggae-musaa ja muutakin tuommoista letkeitä kesästä meininkiä, mutta jotenkin kokonaisuus ei kyllä palvellut kovinkaan hyviä. Harold Ramis on tehnyt kyllä niin paljon parempiakin leffoja kuin tämmöinen Paratiisiklubin, mutta Warnerin Suomi-julkaisu ihan ok, hyvässä kunnossa on, mutta tämä kyllä lähtee kyllä itsellästä seuraavan kerran sitten Divariin vaihtoon, että en tule jättämään tätä leffaa hyllyyn, koska en siitä ihan hirveästi tykännyt. Sitten läpikäymään näitä Kuopion hankintoja. Kuopiossa löytyy kyllä todella kovia kyllä elokuvia ja hyviä löytöjä tuli kyllä tehtyä. Ensimmäisenä tuli käytyä tämmöisessä jossain Viadiatorissa, joka oli ihan siinä Kuopion keskustassa todella ylihintainen paikka. Siis leffojen kappalehinta oli jotain 5 € ja kuitenkin puhutaan niin kuin tollasesta kierrätyskeskustyyppisestä kirpparista, niin se on vähän liikaa, sanon suoraan. Mutta siinä sitten vastapäätä tätähän on sitten tämä Kuopion uusi levykauppa X, joka aukesi, olisiko tästä nyt vuodenpäivät aikaa, kun se avasi uuteen liiketilaan. Ja tämä uusi liiketila oli kyllä aivan loistava, siis on niin paljon leffoja ja levyjä ja hyvin esillä kaikkia, vähän halpiksia siellä ja muuta, jotenka
Äärimmäisen loistava kyllä päivitys tälle. Kuitenkin sieltähän Levykauppa X on Kuopiosta kuitenkin lähtöisin olema firma, että ihan siellä niin sanotussa kotimyymälässä sitten. Ja mulla itse asiassa oli sieltä mielessä yksi boksi, jota mä lähdin sieltä varsinaisesti hakemaan, koska sitä oli enää pari kappaletta Suomessa X:n kautta saatavilla jäljellä. Ja sieltä sitten onnistuin tämän boksin itselleni haalimaan. Hintaa tällä olikin sitten vähän enemmän, eli 50, mutta en kyllä sitten jäänyt miettimään, koska näistä suomalaisista elokuvista tai ulkomailla on julkaistu, niin ei ihan hirveästi näitä Blu-rayta ole olemassa. Ja varmaan aika moni saattaa ehkä arvellakin, että mistä mä puhun, mutta todellakin siis puhutaan Teuvo Tulion tästä Blu-ray-kokoelmasta, jonka Death Crocodile Films julkaisi tuossa alkuvuodesta. Tässä tosiaan siis on Tulion Sensuela, sitten Rakkauden risti ja Levoton veri-elokuvat ja kaikki upeasti 4K-masteroituina Death Crocodile Filmsin julkaisuna. Tää on itse asiassa tää niin sanottu karvalakkiversio, tässä ei ollut sitä boksia, mutta tässä on siis tämä itse vaan tää muovikotelo A-alueen Blu-ray. Ja tää on siis KAVin kanssa, eli Kansallisen audiovisuaalisen instituutin kanssa yhteistyössä tehty julkaisu. Todella hyvät kuvanlaadut oli kyllä, kun vilkasin näitä leffoja vähän kuvanlaadulta. Ja hyviä lisämateriaalia. Täällä on vanhoja suomalaisia lyhytelokuviakin restauroituina ja kaikenlaista herkullista lisäsälää kyllä tässä. Tulio-boksissa itse asiassa seuraavana mulla onkin sitten luvassa, kun multa ne Finkinon vanhat boksit löytyy, niin siellä olisi sitten seuraavana luvassa Rakkauden risti ja Levoton veri, joten nyt pääsee sitten nekin näkemään teräväpiirtona, vaikka nämä samat versiothan löytyvät kuitenkin esimerkiksi Elonetistä ilmaiseksi, niin haluan tukea kuitenkin suomalaista elokuvaa ja sitä, että ulkomaillakin julkaistaan kotimaisia elokuvia huippulaatuisina Blu-rayna, niin se on äärimmäisen hieno juttu, koska Suomessa sitä ei valitettavasti oikein enää tehdä. Ikävä asia tämä, mutta näin se täytyy olla, ja näissä tapauksissa kyllä tulee tuettua sitten Xää, että elokuvakauppana se on hyvä, mutta levykauppana mä oon vähän alkanut karsastamaan Xää, että tuntuu, että lähes kaikkialta saa niitä leffoja sitten kuitenkin halvemmalla, ja X on vähän semmoinen yksinvaltias sitten Suomen levykauppaskenessä, mutta ei enempää X:stä siinä ja jatketaan elokuvien parissa, jota sieltä löysin. Toisena löytönä oli sitten vähän animaatiota, joka on ollut pitkään hakulistalla. Ja vähän tuli itse asiassa yllätyksen, että tästä oli vissiin tullut uutta erää sitten tonne X:ään, koska mä oon tätä joskus X:ssä katsellut ja silloin tätä ei ollut saatavilla, mutta nyt oli sitten löytyi ihan hyllystä sieltä. Ja tääkään ei ollut kyllä halvimmasta päästä, koska uusi Blu-ray 28 €, mutta pakko oli ottaa mukaan, koska olen tätä leffaa etsinyt jo niin pitkään. Ja kyseessä on siis Jimmy T. Murakamin ohjaama animaatioelokuvan klassikko, eli When the Wind Blows, eli Minne tuuli kuljettaa. Perustuu siis Raymond Briggsin samannimiseen lasten kirjaan, tai ylipäätään tämmöiseen kuvitettuun piirroskirjaan, joka siis Raymond Briggs siis varmasti kaikille suomalaisille Lumiukko-elokuvan takaa miehenä varmasti parhaiten. Ja tässähän on hyvin samanlainen piirrostyyli kuin Lumiukossa. Kertoo siis kahdesta tämmöisestä vanhuspariskunnasta ydinsodan keskellä. Ja todella rankkaa kuvausta tässä. Tässä on David Bowien tunnusbiisi. Ja muut musat on sitten tehnyt Pink Floyd ja Roger Waters, jotenka aivan äärimmäisen kovia tekijöitä kyllä tällä animaatioleffalla. BFI:n brittijulkaisu. Tää on tosiaan näitä dual format julkaisuita, eli tästä löytyy Blu-ray ja sitten DVD, ja sitten vielä on tommoset kääntökannet, että sinne saisi sitten myös ton näköisen kannen sitten tonne taustalle, ja sitten löytyy vielä paksut bookletit, josta löytyy infoa elokuvasta, eli nämä BFI-julkaisut on kyllä äärimmäisen laadukkaita, ja täytyy ne katsoa tämä elokuva kyllä tässä syksyn kuluessa. Tämä on ehkä enemmän semmoinen syksyn elokuva kuin kesäelokuva. Mutta äärimmäisen hieno löytö kyllä tämä. Ja nyt oikeastaan näistä animaatioelokuvista, tämmöistä animaatioelokuvien klassikoista enää niin kuin Animal Farm ja sitten toi Ruttokoirat puuttuu. Että niitä taitaa olla aika hankala löytää enkkusupeilla
ylipäätään, että ilman subea kyllä löytyy, mutta mulla on vähän se, että mun englannin taito ei ole ihan niin hyvä, että mä pystyisin katsomaan elokuvia sujuvasti silleen, että mä ymmärrän kaiken niin kuin pelkästään enkkupuheen avulla, että kyllä mä melkein enkkutekstit siihen vaatii, että saa sitten jotain selkoa. Mutta tietysti voisi kokeilla, jos tulee kirpparilla halvalla vastaan. Sitten oli kyllä paras löytö sieltä X:stä tämä, eli en tiedä mikä aivopiano X:lle oli tullut, koska tällä oli hintaa niin vähän. Mutta hieman eurooppalaista taideelokuvaa vuodelta 1969, sotadraamaa Ranskasta, eli Jean-Pierre Melvillen L'Armée des Ombres, eli Army of Shadows, tuntemattomat sankarit siis. Harvoja Melvillen elokuvia, joita Suomessa on julkaistu DVDnä. Toinen taitaa olla Yönsudet, ja Yönsudet löytyy hyllystä, eli Unflick. Ja tuntemattomat sankarit on sitten toinen. Lino Ventura, Paul Meurice, Simone Signoret ja Jean-Pierre Cassel pääosissa. Ja tämähän Ranskan vastarintaliikkeen toimintaa kuvaava elokuva. Ja aivan ehdoton ranskalaisen niin kuin tämmöisen Melvillen klassikoita, kyllä ihan Melvillen arvostetuimpiin elokuviin lukeutuu tämä. Ja tämä on tosiaan tämä Universal Studio-kanalin aika harvinainen suomikantinen DVD. Kyllä, ei tule vastaan kyllä juuri joka paikassa, mutta tällä oli X:ssä vaan 4 euroa hintaa käytetyissä ja sieltä löytyi vielä hintalappu. Army in the Shadows on tässä, mutta mun mielestä Army of Shadows nimellä kulkee kyllä muualla sitten. Ja levy oli ihan kunnossa ja koko paketti kyllä ihan priimaa, jotenka en tiedä. Yllättävän halvalla sain kuitenkin tämän, kun tuntuu, on tätä huutonetissä kattelua, että pitäisikö tää ostaa, kun hinta on kuitenkin ollut se 2,30, niin äärimmäisen hyvä löytö nyt 4 euron hintaan. Tuo. Alakerran City-pörssikirpparilta siitä levykauppaaksen alakerrasta löysin vähän westerniä, jota itse asiassa serkkuni on kehunut, ja pitääkin lainata tämä serkullista sen jälkeen, kun olen tämän leffan itse katsonut. Klassikko länkkäriä vuodelta 1969, eli J. Lee Thompsonin ohjaama Will Henryn samannimiseen romaaniin perustuva elokuva Mackenna's Gold, eli Mackennan kulta. Gregory Peck ja Omar Sharif näyttelee tosiaan pääosia tässä, ja tämmönen kullankaivua teemainen elokuva 60-luvun lopulta. Ja tää on ollut kyllä pitkään hakusessa tämä leffa. Tässä on Quincy Jonesin musiikit ja sivurooleissa hienoja näyttelyitä, Telly Savalasia, Lee J. Coppia, Anthony Quailia, Edward G. Robinsonia ja Eli Wallachia muun muassa. Ja ilmeisesti aika hyvä kuvanlaatukin oli kyllä tässä Columbia TriStarin Suomi-julkaisu. Tästähän on sitten myös Sonyn ja sitten Egmontin julkaisut, että tästä on tosiaan se kolme erilaista Suomi-julkaisua sitten. Mutta tää oli vähän tyyriimpi kirpparilevyksi, eli 8 euroa maksoi tää, mutta päätin kyllä ostaa sen, koska tää maksaisi sitten kuitenkin jossain leffakaupassa varmaan sen 10 tai 12 euroa, että en jaksanut alkaa odottelemaan, että tätä tulee sitten uudestaan kirpparilla jollain pilkkahinnalla vastaan, vaan päätin sen ostaa ja täytyy laittaa koneeseen tässä joku kuuma elokuinen ilta sitten tämä tonne DVD-soittimeen. Viimeinen, sitten kun Kuopion keskustasta lähdettiin, niin päästiin sitten käymään Bella-kirppiksellä siinä. Bella-kirppis Savilahti taitaa olla se Kuopiossa, se on vähän siinä niin kuin siellä sitten Laitakaupungin puolella, siellä niin kuin Kuopion länsipuolella. Ja Bella-kirppis osoittautui ihan hyväksi paikaksi, sieltä löytin pari leffaa ja ensimmäinen on sitten päivitys DVDstä Blu-rayksi. Ja en itse asiassa ollut leffaa vielä nähnyt, kun tämän Blu-rayn päivitin, mutta Blu-raylta tuli sitten katsottua. Ja kyseessähän on vuoden 2004 Nick Cassavetsin ohjaama romanttinen draama-elokuva The Notebook, eli Rakkauden sivut. Ja tää on kyllä elokuva, tää iski kyllä todella lujaa. Mä en oo ikinä ollut ihan hirveän iso romanttisten tämmöisen draama-elokuvien ystävä, mutta Notebook, mä niinku rakastuin kyllä tähän elokuvaan täysin. Todella hyvä elokuva. Äärimmäisen hieno, vaikka onkin vähän tämmönen överi-sentimentaalinen elokuva, niin se ei mua häirinnyt juurikaan. Eli siis tämmösen pariskunnan rakkaustarinasta kertova elokuva. Ja Ryan Gosling
Rachel McAdams, James Garner ja Gina Rowlands. Valtavan hieno elokuva kyllä kyseessä ja tosiaan FS-filmin Suomi Blu-ray. Ei mikään yleinen tämä, äärimmäisen hyvä laatuinen kyllä tämä Blu-ray ja 5 € tämä maksoi siellä kyseisellä kirpparilla ja päätin kyllä sen ostaa ja vaikka silloin se tuntui vähän suolaiselta kirppishinnalta, niin en ole kyllä sitten jälkikäteen kyllä katunut yhtään, että ostin tämän sillä 5 €, koska tästä tämänkin pyyntihinnat on yllättävän kovia kyllä tuolla Huutonetin maailmassa. Ja hyvät ekstratkin tässä, tosin tässä takakannessa kyllä valehdellaan, koska ekstroissa sanotaan, että sisältää myös suomi- ja tanskatekstitykset ekstroille, mutta todellisuudessa vain DVD:llä on ekstrat näihin teksteihin ekstrat, eli ei ole siis tekstityksiä kyllä näissä ekstroissa, mutta annettakoon se anteeksi kuitenkin. Katselin noita ekstroja itse asiassa tuossa DVDtä kuitenkin sitten, kun en sitä vielä vienyt pois, niin äärimmäisen hieno elokuva perustuu Nicholas Sparksin samannimiseen romaaniin. Todella hyvä rakkauselokuva ja ihan kyllä taisin jopa 4,5 tähteä antaa, että kyllä iski kyllä todella lujaa tuo kyseinen elokuva. Seuraavasti todella hyvä elokuva kanssa löytyy samasta paikasta. Alkuperäinen hinta oli 1,55 €, eli erikoinen hinta, mutta siitä oli sitten kuitenkin alennukset sen verran, että tämä oli euron verran sitten vaan makso. Eli puhutaan vuoden 2005 suomalaisesta tämmöistä TV-elokuvasta, joka on kyllä aikamoinen komediapaukku. Eli Juha Vuolijoen ohjaama Gourmet Club. Ja tätä voi kyllä lämpimästi suositella. Ihan yksi laadukkaimmista tämmöistä kotimaista TV-elokuvista, mitä on aikapäiviin nähnyt. Hanna-Pekka Björkman, Michael Padalukko ja Kari Ketonen. Michael Padalukkohan tunnetaan sitten Coenin veljesten elokuvista parhaiten. Ja Ben Barenholtz Coenin veljesten tuottajinakin tainnut olla. Ja nämä Philip ja Raymond McIntosh, jotka tämän alkuperäistarinan on sitten luoneet, niin hekin taitaa olla jotain kanadalaisia vai mitä. Ja tää päätettiin sitten Juha Vuolijoella oli jotain yhteyksiä tuonne Amerikkaan ja päätettiin tehdä siis tällainen TV-elokuva. Kertoo siis tällaisesta Gourmet Clubista, joka kokoontuu kerran kuukaudessa tämmöisessä helsinkiläisessä hienossa ravintolassa. Ja he sitten jokainen saa tuoda niinku vuorollaan jonkun tietyn raaka-aineen ja he lyövät niinku vetoa siitä, että kuka arvaa tämän raaka-aineen. Ja sitten tää Hanna-Pekka Björkmanin esittämä tohtori päättää sitten kyllä repäistä ja tuoda kyllä sitten melkoista raaka-aineet pöytään, että kukaan ei tunnu arvaamaan, mutta tästä raaka-aineesta alkaa sitten löytymään melkoisia vaikutuksia, jotka sitten vaikuttavat kuitenkin näiden muiden miesten elämään niinkin paljon, että he vain haluavat lisää tätä raaka-ainetta. Aivan loistavaa mustaa huumoria. Tässä siis tää on todella laadukas elokuva. Mika Orasmaa, tosi hienoa kuvastoa myös tässä. Tää ei näytä hirveän tämmöiseltä TV-elokuvamaiselta, mutta kaikki niinku Venla-palkinnot täysin ansainnut teos. Sandry Metronomen Suomi-julkaisu ja suosittelen ehdottomasti nappaamaan, jos tulee kirpparilla vastaan. Jos tykkää tämmöistä Coen-henkisestä mustasta huumorista, niin Gourmet Club ehdottomasti katseluun. Viimeiset hankinnat sitten Kuopiosta oli sitten Uniguu-torilta, joka löytyy sitten tästä Kuopion eteläpuolelta, jossa on tällainen kauppakeskittymä. Siinä on Rustaa ja mitä muuta, Rustaa, Stadium Outlettia ja muuta. Siinä on myös 3 kirpparia, 1 lastenvaatekirppari Kontti ja sitten tämä Uniguu-tori, joka on ollut aikaisemmin myös nimellä kirpparilla.fi. 3 leffaa löytyy sieltä. Ensimmäisenä vuoden 1990 draama-elokuvaa. Philip Kaufman ohjaajan pallilla kiinnosti tässä tapauksessa ja tämä perustuu Anai Ninin samannimiseen romaaniin ilmeisesti, eli Henry et June-niminen elokuva, fantasiaakin eroottisempi seikkailu. Fred Ward, Uma Thurman, Marianne Medeiros, Richard E. Grant ja Kevin Spacey tässä elokuvassa, joka kertoo siis Henry Millerin ja Anai Nin suhteesta sekä sitten tämän Henryn vaimon Junen edesottamuksista myöskin, siis Anainin päiväkirjojen salattuihin osiin pohjautuva elokuva. Ja tämä on Universalin Suomi-julkaisu. Ihan puhtaasti Philip Kaufmanin takia otin tämän leffan. Ja hyviä näyttelyitä kyllä ja mielenkiintoinen draama. Ja eurolla kun tuli vastaan, niin ihan hyvä ostos.
Myöskin eurolla päivitystä omaan hyllyyni, koska mulla oli tämä ihmeellisenä tämmöisenä jonain Suomi-Ruotsi painoksten sekoituksena, jossa siis nimi on kuitenkin englanniksi. Mutta tässä on sitten ihan tämä normi Suomi-painos tästä kyseisestä elokuvasta, eli Vincent Minellin ohjaama musikaalielokuva Pariisin lumoissa, eli An American in Paris. Gene Kelly, Leslie Caron, Oscar Levant ja George Guter ja Nina Fock. Kyllä vain. Tää on itse asiassa Briteissäkin julkaistu ilmeisesti Blu-rayna suomi-teksteen ihan, että klassikko musikaalielokuva. 6 Oscar-palkintoa, voitti muun muassa parhaan elokuva-Oscarin, ja tässähän on sitten Gershwinien tekevät musiikit ilmeisesti. Eli George ja Ira Gershwin ja An American Paris on siis legendaarinen George Gershwinin säveltämä kappale. Mutta eurolla todella hyvä päivitys kyllä hyllyyn, ja saa sitten jälleen kerran tuolta poistettua lisää leffoja hyllystä. Viimeisenä löytynä sitten Kuopiosta, itse asiassa koko tältä kesäloman reissulta jäi käteen sitten Sam Peckinpahia, jota kirppareilta ei kyllä löydy ikinä liikaa. Ja tää löytyi sitten hyvään 4,5 euron hintaan. Ja Peckinpahin länkkärit, mulla ei taida itse asiassa ollakaan muuta kuin Ballad from Cable Hogue ja Wild Bunch, mutta nyt sinne seuraksi lyöttäytyy myös sitten vuoden 1973 Peckinpah-klassikko Pat Garrett and Billy the Kid, jossa James Coburn sekä Chris Christopherson ja Bob Dylan nähdään sitten päärooleissa tässä. Ja ilmeisen klassikko-länkkäri ja varsinkin leffan soundtrack Bob Dylanin säveltämähän on ihan legendaarinen albumi kyllä kaikkien Bob Dylan-fanien keskuudessa varsinkin. 2 levyn erikoisjulkaisu ja tätä samaa sarjaa kuin tuon Ballad Cable Hogueista sitten edustaa myös tämä DVD. Ja tässähän on siis vuoden 2005 erikoisversio ja vuoden 1988 Turner Preview-versio, jotka sitten ilmeisesti vähän eroavat toisistaan. Ja Peckinpahin tämä ilmeisesti ohjaajaversio on vähän niin kuin tämä 2005 vuoden erikoisversio. Täällä on lyhyt dokumentteja ja muita biisejä ekstrana, että todella laadukas julkaisu kyllä tämä, ja 4,5 euroa ei nyt ollut ihan loppujen lopuksi ihan hirveän paha hinta tuosta. Viimeistä sitten aletaan viemään, koska päästään sitten näihin Nurmijärven hankintoihin ja muihin nettitilauksiin, mitä on tullut tehtyä tässä. Nurmijärveltä Viidin Kirppikseltä pari kotimaista leffaa. Tämä ensimmäinen oli oikeinkin hyvä löytö, koska tätä leffaa on tullut etsittyä. Tämä on itse asiassa aika yllättävän kovissa hinnoissaan, liikkuu kyllä tuolla netissä. Mutta onneksi nyt sitten satuin löytämään tämän parilla eurolla. Ja kyseessä on jälleen kerran itse asiassa TV-elokuva vuodelta 2007 ja Selma Vilhusen ohjaama elokuva Pietaa. Eli Pieta. Miten tuo nyt ikinä laustaankaan. Maria Ylipää ja Ville Tiihonen pääosassa tämmöisessä elokuvassa, joka kertoo tämmöisestä pariskunnasta, joista kumpikin elää niin kuin suhdetta, ja ne on niin kuin ollut eroamassa kohta 15 vuoden ajan, ja he eivät vaan saa eroa aikaiseksi. Vaikka niin kuin vihataan ja rakastetaan samaan aikaan. Ja tää oli niin kuin hyvin erikoinen TV-elokuva. Tosi lyhyt, tunnin pituinen TV-elokuva. Mutta Selma Vilhusen tapa on kyllä äärimmäisen vaikuttava tekele. Ja tätä olisi mielellään kyllä kattonut pidempäänkin kuin tuon tunnin verran. Että harmi, että tämä oli niin lyhyt. Maria Ylipää aivan hemmetin hieno päärooli tässä. Siis todella vahva roolisuoritus. Ja varmaan Ylipään paras roolityö kyllä, mitä on häneltä nähnyt. Ville Tiihonen nyt on vähän tämmönen limanen niin kuin aina. Mutta todella hyvä tämmönen vähän tämmönen tyyppinen teos Selma Vilhuselta. Ja tykkäsin kyllä oikein paljon tästä. Tai oikein paljon, mutta ihan jees, semmonen 3 tähden solidi. Kotimaiset Helmet-sarjan Sandrew Metronomen Suomi-julkaisu tämä, ja täällä oli hintaa pari euroa, et ei pahan hintainen, että ehdottomasti siihen hintaan voi tommosen leffankin ottaa. Ja sitten kun tuolla oli aikaisemmin toi Lampaansyöt, niin sitten vielä se 3/4 siitä komediaklassikot Leo Lastumäen boksilta sitten, ja sekin sitten uutena yksittäisenä DVDnä hyllyyn, eli se Pahunasen piilopirtti sitten.
Ritva Valkama, Petra Frey, mutta Leo Lastomäki ja Erkki Liikanen tässä sitten pääosissa kuitenkin on. Lähtevät viettämään tämmöistä vieroituslomaa 7 synnin selibaattia. Tää tuli viime juhannuksena itse asiassa katseltua tää elokuva. Ja tää oli kyllä todella paska. Tää on ihan niinku, tää on todella huonoa kotimaista komediaa. Mutta pitää löytyä hyllystä kuitenkin. Onhan tässä niinku ihan tämmönen kiva veijarin fiilis. Mutta ehkä taas toiminut paremmin, jos Erkki Liikasen tilalla olisi ollut Heikki Kinnunen, mutta menee tämä näinkin. Semmonen 2 tähden leffa, ei mikään erikoinen. Kerta katsomisen. Ehkä pari kertaa pystyy maksimissaan katsomaan tän, että ihan hauska filmi. Täällä oli hintaa 3 euroa, että tää oli pikkasen tyyrin, mutta Finkin on Suomi-julkaisu ihan laadukas sellainen, niin miksikäs ei. Se tuli päivitettyä sitten. Sitten päästään näihin nettiosteluihin. Ja huomasin tossa vähän ennen juhannusta, kun oltiin mökillä, huomasin, että VL Media Shopissa on juhannusalennukset. Ilmeisesti jonkun sortin kamppis ja kaikki tuotteet oli -20%. Ja mä oon aina vähän väliä katsellut VL Media Shopia, että siellä on mulla semmonen, onks mulla 30 levyn muistilista siellä, että mitä sitä voisi. Mä ajattelin, että otetaan 30 sieltä sitten 4 leffaa, että 4 DVDtä, että saadaan sitten vähän kartutettua noita VL Median valikoimaa. Ja ei mennyt itse asiassa montaakaan päivää, kun paketti kolahti jo tänne postiin, ja sitten kun tultiin käymään välissä mökiltä pesemään pyykkiä kotiin, niin pääsin sitten näihin leffojen käsiin, ja itse asiassa DVD:den, koska näistä periaatteessa yksi on ainoastaan teatteri-elokuva, muut on sitten lyhäreitä tai TV-sarjoja. Ensimmäisenä vuoden 1990 äärimmäisen kehuttu Ylen 5-osainen TV-sarja. Eija-Elina Bergholmin ohjaama Huojuva talo perustuu siis Maria Jotunin klassikkoromaaniin ja kertoo tämmöistä vähän myrskyisestä perhesuhteesta. Kari Heiskanen ja Sara Paavolainen tuon hetken aviopari näyttelevät tässä pääosia. Tämä oli jännästi myös ehdolla niin kuin Jussi-palkintoihin, vaikka kyseessä oli TV-sarja. Ja taisi saada Venla-kunniakirjaa ja Jussi-kunniakirjan sai Telvis-palkintoa, Ylen sivistyspalkintoa ja Sara Paavolainen sai hopeanymfin Monte Carlon festareilla vuonna 1992. Ja Jaana Järvinen, Sinikka Sokka ja Raimo Grönberg tässä sitten sivurooleissa. Ja tämmönen 20-30-luvun pariskunnan avioliittokuvausta kuvaava elokuva. Ilmeisen loistava sarja kyllä VL Median ja Ylen Suomi-julkaisu 2 DVD:llä tämä. Ja eipä tälle nyt ihan hirveästi hintaa loppujen lopulta tullutkaan. Suomalaista lyhytelokuvakokoelmaa sitten seuraavana. Tätä on etsinyt pitkään, eli lyhytelokuvia Suomesta. Tässä on siis Aki Kaurismäen Sputnik ja Ville Alpha Film Productionsien tuottamia lyhytelokuvia. Tästä löytyy Gilles Sharmaan ohjelma Shit Happens vuodelta 1992, joka nyt ei mikään hirveän erikoinen, on hyvin lyhyt elokuva. Matti Pellonpää pääosassa ja Aki Kaurismäki itse vilahtelee siellä. Ja sitten on Lenka Hellstenin Sepelimurskaamon Kauniin Jolantan ihmeellinen elämä, jossa nuoret Oona Kamu, Juha Veijonen ja Peter Frantzen sitten kesäisellä maaseudulla sitten seikkailevat siinä. Se on ihan hauska leffa. Sitten ehdottomasti tämän boksin kyllä paras elokuva on tuo Maarit Lallin Kovat miehet vuodelta 1999. Tämmönen ehkä paras suomalainen lyhyt elokuva, mitä tiedän. Aivan mahtavaa huumoria. Siinä on sitten tosiaan Sulevi Peltola ja sitten tää Jyrki Mänttäri ja tällaista sanattomuutta, vähän samantyyppinen idea kuin Kummelin tässä ei tarvitse auttaa veljekset Kinnulla autokorjaamusketseissä. Vähän samanlainen meininki siinä. Sitten oliks toi Sami Korjuksen Elonkorjuu, siinäkin äärimmäisen hauska musta komedia. Kaija Pakarinen, Juuso Hirvikangas ja Antti Litja siinä sitten pääosissa. Ja sitten oli ehkä nämä 2 tämän boksin heikointa, eli Lauri Timosen ohjaama Jeanne d'Arc, joka kertoo tämmöistä huumenuorasta, joka sitten osoittautui Jeanne d'Arcin marttyyriksi. Ja sitten on tää Matsdak Nassirin Jalil-niminen elokuva tuommoisesta tämmöisestä rasismia kokevasta pojasta, vaikka on ihan kantasuomalainen, mutta ihan väriset takia rasismia kokevasta pojasta kertova lyhyt elokuva. Ihan hyvä kokoelma kyllä tämä.
VL Median julkaisu tämä kirja. Hyviä lyhyt elokuvia kyllä tässä, että tän ihan mielellään katsoo parin tunnin setti nämä. Onko tossa nyt 6 lyhyt elokuvaa? Kyllä vain. Seuraavana sitten elokuva, joka on ollut etsinnässä niin pitkään kuin minä vain muistan. Vajakin on aina sanonut, että jos löytyisi kirpparata tämä, kun hänkään ei ole ikinä tätä nähnyt. Ja nyt sitten ajattelen, että on se, varmaan täytyy sitten tämä nyt sitten hankkia hyllyyn, koska sen sai nyt ihan hyvällä hinnalla. Ja kyseessä on siis Anssi Mänttärin vuoden 1991 draama-elokuva nimeltä Muuttolinnun aika. Ja tämähän on yleisesti niin kuin kehuttu Antti Litjan roolisuorituksen takia, koska Litjan roolisuoritus on hyvin väkevä tässä. Ja tämän mä kyllä allekirjoitan täysin. Tämä on hyvä elokuva kyseessä. Ei ehkä Mänttärin parhaas kuitenkaan, mutta ihan Mänttärin parhaita kyllä. Kari Heiskanen myös toisessa miespääosassa ja Hanna Manu, äärimmäisen taidokas nuori teininäyttelijä, näyttelee tätä Litjan tytärtä, jota hän ei ole nähnyt vuosikausia, ja hän muuttaa sitten tämän luokse asumaan. Mänttäri voitti tästä parhaan käsikirjoituksen Jussi-palkinnon, ja Litjan roolisuoritus on tässä kyllä aivan A-luokkaa, vaikka hän teki käytännössä tätä vasemmalla kädellä, eli hän oli samaan aikaan teatterissa näyttelemässä ja joutui sitten ramppaamaan tämän elokuvan kuvauksessa siellä koko ajan, mutta äärimmäisen hieno elokuva on kyllä saatu aikaan kyllä siihen nähden, että on tehty tuollaisella käytännössä vasemmalla kädellä Antti Litjan osalta, mutta oikein jees tapaus kyllä kotimaisessa elokuvassa ja todella hyvä laatuinen itse asiassa tämä DVD-julkaisu tehty laadukkaasta filmisiirrosta ja todella hyvä kuva tässä, vaikka vähän roskaa onkin, niin äärimmäisen hyvä kuvan laatu. Ja viimeisenä sitten kotimaista sarjaa 90-luvun alusta, ja koska Neil Hardwick on kyllä itsellä ollut kyllä aina sellainen suomalaisen TV-sarjan nero, Tankki täyteen on ehkä paras suomalainen komediasarja, sille tehty Reinikainen on loistava spin-off, ja itse asiassa tuossa talvella tuli katsottua keväällä tuli katseltua tuolta YouTuben puolelta, koska sinne oltiin ladattu tätä Musta tuntuu -nimistä TV-sarjaa, jonka Hardwick on ohjannut. Todella hyvä rikoskomedia-sarja, tai itse asiassa aika vahva rikossarjana enemmänkin, meidän rikosthrillerisarjana. Todella vahva sellainen. Niin nyt tuli sitten hankittua tämä Ylen suurtyö vuodelta 1991, eli 6-osainen ehdoton kulttisarja Pakanamaan kartta. Ja tää on kuulemma sellainen, että tää herätti paheksuntaa 90-luvun alussa Suomessa, ja tämmöistä vastaavanlaista sarjaa ei ilmeisesti kyllä Suomessa ole toista tehty. Tämä voitti vuoden parhaasta Venla-palkinnon Telviksen, ja Mari Rantasila, Vesa Vierikko, Ilkka Merivaara, Pirkka-Pekka Petelius, Mariatte Chela, Ulla Uotinen sekä itse asiassa Kari Sorvali, joka valitettavasti oli poistunut keskuudestamme kesäkuun loppupuolella, vaikka tieto hänen kuolemastaan tuli vasta ihan muutama päivä sitten, mutta äärimmäisen hieno näyttelijä poistui keskuudestamme. Sarja siis sijoittuu tämmöisen TV-sarjan kuvauksiin, jossa siis tämmöinen kuvaussihteeri saa sitten vakavan aivovamman työtapaturmassa, ja sitten tämän produktion ohjaaja sitten studio-ohjaaja alkaa sitten epäilemään, että mitäs tässä takana on, ja alkaa sitten ilmeisesti paljastumaan aika merkillisiä tapauksia tämän TV-sarjan kulisseista. VL-musiikin ja Ylen Suomi-julkaisu, ja ihan laadukas DVD-julkaisu kyllä tämä, ja hieno kansikuva tässä. Ai. Jeps. Viimeisiä aletaan sitten kyllä viemään jo. Sitten pari hankintaa tämmöisistä levykaupoista. Kun on tullut tehtyä levykauppatilauksia, niin kylkeen sitten ottanut muutamia leffoja. Ensimmäisenä nämä oli itse asiassa tuolta tämmönen älppäri.fi, taitaa olla Tampereella toimiva verkkokauppa. Ihan laadukas vinylivalikoima. Siellä tuli muutama vinyli tilattua sieltä, ja katoin, että niillä on myös leffoja myynnissä, ja se oli tosiaan -50 pinnaa, ja tää oli 6 euroa, mutta siitä puolet Vex, eli 3 euroa. Ja vihdoin viimein saan hyllyyn tämän vuoden 2004 Michael Mannin ohjaaman thrilleri-elokuvan, eli Collateral. Meniköpäs taas pimeäksi, kun aurinko tuntuu vähän vaihtelevan paistavissuuntaa, mutta Collateral, eli väärä aika, väärä paikka. Tom Cruise ja Jamie Foxx
Tom Cruise siis palkkamurhaaja tässä, joka sitten hyppää tämän Jamie Foxxin taksin kyytiin ja alkaa sitten lahtaamaan porukkaa ja imee tämän Jamie Foxxinkin mukaan tähän veriselle yhden yön reissulle, työreissulle käytännössä. Oikein viihdyttävä toimintatrilleri, ja tämä on oikeastaan täydellinen kuvaus siitä, millaisia tällaiset 2000-luvun toimintatrillerit pitäisi olla. Miten ne kuuluu tehdä. Michael Manson osoittaa tässä elokuvassa Paramountin Nordic-julkaisu. Levy näytti ihan hyvältä kyllä tässä, mutta valitettavasti siinä oli semmoinen pieni tyyliin 8 minuutin kohta. Ei ollut onneksi merkittävä kohtaus, mutta rupesi pukittamaan tää ja pitää varmaan käydä, siinä pieni jälki tuntui olevan, niin pitäisi varmaan käydä tuolla Tikkurilassa taitaa olla peliliike, joka näitä naarmusia, Blu-ray tai DVD-elokuvia pystyy sitten korjaamaan, että täytyisi käydä siellä sitten korjauttamassa tuo levy. Mutta 3 euroa ei paha hinta. Ja no, se oli ihan hyvä löytö. Levykauppa X:stä, sielläkin oli, taisi olla itse tämän herra Lipposen, eli tämän X:n perustajajäsenen ja pitäjän syntymäpäivien kunniaksi jotain leffa-alennuksia, niin päätin sitten sieltä napsasta puuttuvaa kotimaista hyllyyn. Hinta on 2,40. Ja tää oli itse asiassa ainoa ja viimeinen puuttunut Matti Kassilan fiktioelokuva hyllystäni, jossa ei lasketa ylpäästä perhanaa, jota ei ole julkaistu. Mutta ainoa mikä puuttui oli Kassila vuoden 1959 Lasisydän-niminen elokuva, jonka Kassila ja Harkimo, Osmo Harkimo, Jallis Harkimon isä, tekivät sitten hyvinkin tiiviillä ajanjaksoilla 4 hengen kuvausryhmällä tuolla tässä Uudella Maalla. Ja pääosassa on tommonen Jussi Jurkainen sitten lasitaiteilija, joka ehkä vähän on tarkoituksena tuoda ilmi tämmöistä Timo Sarpanevan tyylistä lasitaiteilija, joka sitten saa vähän tämmöisen burnoutin tyyppisen ja lähtee sitten käytännössä road tripille maaseudulle rentoutumaan. Ja tämän voi kyllä lukea ensimmäiseksi suomalaiseksi road movieiksi. Aila Pilvessalo eli Aila Arajuuri, jalkapalloilija Paulus Arajuuren isoäiti, näyttelee sitten tässä tämmöistä viehkeää bussiemäntää, joka sitten tutustuu tähän Jussi Jurkkaan. Ja Toivo Mäkelä nähdään kyllä hulvattomassa sivuroolissa sitten tällaisena pienenä kulkurina, joka on aika letkeä jutuistaan. Tämän kaiken viehättävyyden alta kuitenkin tämä elokuva on vähän tämmönen juosten kustun kaltainen, että on kyllä ihan yksi Kassilan heikoimpia elokuvia, vaikka tässä on kyllä potentiaalia olla kyllä hyvä suomalainen tämmönen road movie, mutta en mä tiedä, että tää on jotenkin vähän semmonen kuivahka tapaus. Ylen ja VL-musiikin julkaisu tämä, mutta 2,40, niin enpä laittanut pahakseni tämän kyllä hinnan puolesta, että nyt löytyy kaikki Kassilan teatterielokuvat, fiktioelokuvat hyllystä, ainoastaan kolmen kaupungin kasvot dokumenttielokuva puuttuu enää. Pari löytyy Facebookin leffakirppiksiltä. Siellä joku myi vähän käytettyjä elokuvia. Nämä oli 12 TG-kappale. Ja varsinkin tämä ensimmäinen oli kyllä äärimmäisen hieno löytö, koska tätä on tullut etsittyä. Eli vuoden 1923, kenes ohjaama tämä elokuva oli? Fred Neumayerin ja Sam Taylorin ohjaama klassikkokomedia, Harold Lloydin tähdittämä Safety Last, eli $1 miljoonan nousukas nimellä kulkee Suomessa tämä. Ja tosiaan kaikille varmasti tuttu tästä kohtauksesta, vaikka et olisi elokuvaa nähnyt, mutta jos olet yhtään elokuvahistoriaan perehtynyt, niin tiedät tämän kohtauksen, jossa Harold Lloyd roikkuu tuosta legendaarista kellotornista. Ja siis Criterionin britti Blu-ray 12 € ei ole kyllä mun mielestä paha hinta, tosi laadukas 2K-digitoitu Blu-ray ja oikein hauska mykkäleffa kyllä tämä. Ei nyt ehkä vedä vertoja millekään Chaplinille tai parhaille Laurel Hardy-elokuville, mutta äärimmäisen hyvä ja taidokkaasti toteutettu mykkäelokuva, kyllä äärimmäisen aidon oloisesti tehty nämä kellotornit ja muut, nämä seinämät ja muut. Ja tässä on itse asiassa todella hyvä toi Locations and Effects-niminen 20-minuuttinen dokumentti, jossa pureudutaan siihen, että miten nämä on tehty nämä Safety Lastin kellotornit. Ja siis lopussa tämä Harold Lloydin hahmo sitten kiipeää siis tätä seinämää pitkin sitten. Joo, todella hyvä löytö kyllä tämä ja äärimmäisen hyvä leffa kyllä
kyseessä tuossa. Kuten myös itse asiassa tämä toinen, jonka itse ostin, Faija osti tuon Safety Lastin ja itse ostin tältä samaiselta myyjältä sitten vähän klassikko japanilaista elokuvaa. Eli vuoden 1953 Yasujiro Ozun aivan mielettömän hieno draama-elokuva Tokio Monogatari eli Tokyo Story. Ja mulle tuli jopa vähän yllätyksenä, että tästä on oikeasti julkaistu suomikantinen julkaisu. En tiennyt tätä ja päätin kyllä tarttua siihen, koska mä tykkään tästä leffasta tosi paljon. Katsoin tämän Areenasta, kun tää siellä tuli, olisiko ollut jotain 22-23, kun tää siellä käväsi 24. Kertoo siis tämmöistä iäkkäistä pariskunnasta, jotka asuu tämmöisessä japanilaisessa satamakaupungissa. Ja pariskunnan lapset on jo aikuisia ja asuu sitten Tokiossa ja pitkän välimatkan ansiosta he päättävät sitten tehdä yllätysvisitin sitten tänne Tokioon, mutta vanhoille vanhemmille ei oikein tunnu enää löytyvän mitään aikaa. Ja aika sydäntä särkevä elokuva tämä kyllä loppujen lopulta on. Äärimmäisen hieno japanilaisen elokuvan ehdottomia klassikoita. Drew Metronomen Suomi-julkaisu. Suosittelen kyllä kaikille, jotka tykkää syvällisistä draama-elokuvista. Ja, äärimmäisen hieno tapaus. 12 € ei kyllä ollut ainakaan omasta mielestäni mitenkään hirveän paha hinta tuosta kyseisestä leffasta. Vielä se viimeisenä sitten pari huutonettihankintaa. Ensimmäisenä vuonna 1999 tullut 6-osainen minisarja, jota äitini varsinkin on kehunut, että tää oli ihan hyvä. IMDb sanoi, että kyllä sanoo jotain ihan muuta, mutta täytyy ne katsoa tämä sarja kuitenkin läpi. Eli Antti J. Jokisen ohjaama tämmönen Tammisaareen sijoittuva minisarja kuin Kirjava silta. Teemu Lehtila, Linda Gyllenberg eli nykyinen Zilliakus, Anja Pohjola ja Åke Lindman pääosassa tässä Raija Orasen tuottamassa tämmöisessä ilmeisesti jonkun sortin draamasarjassa, joka sijoittuu kauniiseen Tammisaaren kaupunkiin. Ja kyllä kiinnostaa tämä sarja, ilmeisesti jotain jatsimeininkiä myös, koska Åke Lindman nähdään siellä saksofoni kaulassa. Ja tämä on siis Finkinon ja Solar Filmsin Suomen julkaisu, 2 levyn versio. Ja tästä on siis tosiaan julkaistu Kirjava silta osa 1 DVDnä. Ja sitä 2. osaa ei tietääkseni ole julkaistu yksittäisenä DVDnä, että se on vaan tässä kokoelmassa. Ja tämän löysin tosiaan Huutonetista 6 €. Ei mikään paha hinta sinänsä, koska tämän pyyntihinta on ollut aika suolasta hintaa kyllä tuolla Huutonetin maailmassa. Tätäkin niinku, mitä mä kattelin viimeisesti jotain 20-30, niin niinku, miksi kukaan maksaisi näistä 2-30? Kysyn vaan, että alle 10 saa kyllä ainakin minulle kelvata ja vallan passelisti. Ja viimeisenä sitten elokuva, jota olen etsinyt aivan helvetin pitkään, siis varmaan kieltämättä 3-4 vuotta, ellen jopa enemmän. Oikein tässä niin pitkään kuin olen Mikko Niskasesta tiennyt. Ja yksinkertaisesti vaan siitä, että mä olen halunnut nähdä tämän elokuvan. Yle on esittänyt tämän viimeksi joskus 2012, kun esitti Niskasen elokuvia. Ja koska kyseessä on TV-elokuva, niin tää on aivan valtavan vankala löytää, koska tätä ei julkaistu DVDnä, vaan tästä on olemassa vain Ylen tallennepalvelun kasetti. Ja nyt mä sitten satuin näkemään, että jollain oli tuolla Huutonetissä myynnissä tämä VHS-kasetti 12 € ja oli se mun pakko ostaa, koska mä oon tätä leffaa etsinyt niin pitkään, ja mä olen halunnut nähdä tämän, että nyt se täytyy hankkia. Ja kyseessä on Niskasen harvinainen TV-elokuva nimeltä Kianto, omat koirat purivat. Eli siis elokuva, jossa Mikko Niskanen näyttelee Ilmari Kiantoa kirjailijaa. Ja tämähän on siis kuvattu aidoilla olosuhteilla tuolla, taitaa olla siellä Käpykolossa, Niskasen kotiseudulla ja on muutenkin Kainuussa kuvattu ja muualla. Ja 74 vuoden elokuva, TV-elokuva kyseessä. Ja erittäin hienoa, että tämän satuin nyt löytämään. Tää on vähän haalistunut, tää on siis vanha, nää ei ole siis missään julkisessa jakelussa ollut, eli siis tää on siis Ylen tallennepalvelun kasetteja. Vähän samalla lailla kuin CDstä löytyy Ylen kantanauhoja, niin ei ne ei ollut julkisessa levityksessä, että ne on vaan sitten saatavilla niinku Yleisradion sisäiseen käyttöön. Tässäkin lukee, että
Tallennetta ei ole lupa esittää. Sitä ei saa myydä, lainata, vuokrata tai muuta luovuttaa ulkopuolisia eikä kopioida mihinkään tarkoitukseen, mutta tää on poistettu siis Ylen arkistoista ja sieltä tosiaan löytyy Kianto, omat koirat purivat. Kyllä vain. Mitään muuta versiota tästä ei löydy ja nämä Keravan kaupunginkirjastosta poistettu tämä julkaisu, mutta äärimmäisen kiitollinen on kyllä siitä, että sain tämän hyllyyn ja 12 € ei mielestäni ollut ihan mikään hirveän paha hinta. Siinä oli kaikki kesä- ja heinäkuun hankinnat ja voi herra jestas, kun alkaa jo suuta kuivaamaan. Täytyy lähteä tästä ottamaan lasillinen vettä ja lähteä jatkamaan vielä tätä kesäloman viettoa tässä, joka nyt itse asiassa mulla jatkuu tosiaan sinne armeijaan menoon asti tammikuuhun ja katsotaan mitä elokuu tuo tullessaan. Syyskuun puolella sitten näemme seuraavan kerran ja mun nimi oli Leffa 2000 ja me nähdään syyskuun merkeissä. Se on moro!